Kaikkien yllätykseksi Arto on palannut Johannan käsipuoleen. Vaikka pariskunnan ongelmia ei ole hetkessä kuopattu, Johanna on kaivannut miestään eikä halua luovuttaa Arton suhteen. Järkeä tunteet ihmisellä on niin kuin kaksi eri asiaa ja ulkopuoliset näkee toisen ihmisen parisuhteen ja liiton aina eri tavalla kuin, se pitää itse elää ja kokea. Ja niin kuin mä sanoin ja sanon taas, että mä rakastan Artoa ja rakkaudesta menin naimisiin, niin siihen haluaa uskoa, kun sitä ihmistä rakastaa, että ehkä se muuttuu siitä ja se paranee ja se pystyy, että se kykenee ottaa itseään niskasta kiinni. Ootko ollut töissä? Oon ollut töissä. Teen sellaista työtä, mikä vaatii. Okei. Mä rakastan Johannaa. Se on maailman ihana ihminen. Niin. Et yleensäkin. Jos sä oot hakenut avioeroa viimeisvaihetta, niin sen saa kyllä saat hakea takaisin. Eikä siis hakea sen pois se niin, vai? Joo. Anna mulle 3 hyvää syytä, missä mä haen sen pois. Mä rakastan sua. Minkä takia mä yleensä olen täällä Tampereella? Mä oon töissä täällä parantamassa jotain, mistä me ollaan puhuttu aina. Ja 3. Mä en oo ketään näätää pannut, enkä tehnyt mitään sellaista, mikä olisi epäluotettavaa. Seksi on yksi asia, joka on pitänyt meitä yhdessä, että mä nyt oon muutenkin hyvin semmoinen seksuaalinen ihminen. Mulla on hirveän tärkeää erotiikka. Se on niin hienoa, että sä oot niinku oikeesti sinun itsesi kanssa. Siis tää on aivan upea, että mä en ikinä usko, että mä pääsin niinku periaatteessa kohtaamaan teidät niinku henkilökohtaisesti. Tää on aivan ihanaa. Saas mä Arto kätellä suakin? Moi! Mistä teidän koira on, se Nassu? Nassu Jollaksessa, meidän isä hoitaa sitä tällä hetkellä. Tampereen keikalla nähdään vapautunut ja iloinen Johanna. Rakkauselämä Arton kanssa kukoistaa jälleen ja fanit suitsuttavat idoliaan kilpaa. Kuluneen syksyn liki 20 keikkapaikkaan on kuitenkin mahtunut monenlaisia yleisöjä ja mielipiteet Johannan esityksistä ovat jakautuneet ylistävistä sanoista aina ilkeämieliseen herjaukseen saakka. Noi taas näet ja yleensä joukossa niin kuin aina nähdät ihanaa kotemies ulos sieltä haukutteen. Antakaa mennä vaan, koska se kertoo siitä, kuinka sairaan te itse ootte. Jos joku ihminen jaksaa hirveästi just stalkata mun elämää ja niin kuin 24/7 tuolla netissä niin kuin miettiä, mitä Johanna Tukiaiselle kuuluu, niin se kertoo aika paljon oman elämän köyhyydestä. Mistä se johtuu, että ihmiset jakautuu niin voimakkaasti 2 eri leiriin niin kuin mun suhteen, että ne joko vihaa tai rakastaa. Se on erikoista, koska ei monet julkisuuden henkilöt ei ole jakanut kuitenkaan ihmisiä niin kuin radikaalisti niin kuin 2 eri porukkaan, että niitä joko vihataan tai rakastetaan. Mä en ihan täysin tiedä, että mistä se johtuu. Ja musta tuntuu, että semmoinen tietynlainen inho tai semmoinen ehkä viha, jota monet tai osa ihmisistä saattaa kokea mua kohtaan, niin mä en tiedä, tuleeko se siitä, että mä oon uskaltanut olla erilainen, mä uskallan olla hirveän rohkea. Mä oon puhunut rohkeasti myös tämmöisistä hyvin aroista ja semmoisista asioista, mistä monet ihmiset ei uskalla puhua mitään. Ihmisillä on tietty ennakkoasenne ja ennakkokäsitys musta, joka on täysin väärä. Että sitten kun ihmiset tutustuu muun henkilökohtaisesti paremmin, niin sitten vasta huomaa, että hei, että sä ootkin oikeasti älykäs. Ja mä aina ihmetellyt, että mä kysyn, että mitä sä sit luulit? Että luulit sä, että mä en oo fiksu.
herkkä, tunteva ja syvällinen ihminen ja mä loukkaannun siitä hyvin pahasti, jos niin kuin mua haukutaan ja herjataan, että se tuntuu pahalta. Ja nämä nettiherjaatkin, monet yrittää laittaa ja laittaakin niin kuin myös huumoripiikkiä sitä haukkumista, mutta siellä taustalla on paljon semmoista ihan oikeasti julmuutta ja pahansuopuutta. Ja asialaitahan on se, että jos saa niin kuin 100 kaunista niin kuin viestiä niin kuin faneilta ja aivan ihania viestiä, ja sitten siellä tulee yksi törkeä herjaviesti, niin se yksi viesti pilaa niin kuin sen kaiken muun. Joten toisin sanoen käyttäytykää. Metropolin keikkakiertue lähestyy loppuaan ja edessä ovat vuoden viimeiset keikat kouvolalaisyleisölle. Johannan voimat kuitenkin ehtyvät äkisti. Miksi se kuva? Laita se kamera pois. Laita se kamera pois. Muutama minuutti sitten niin Johanna kävi taas vähän niin kuin kimppuun ja silloin hermot mennyt, että taas on ilmiriita. Ja sit se vielä kaiken kukkuraksi yritti raapia kasvot tuolla kadullakin, se tuli perässä. Et ei hyvä, ei hyvä. Se on Julialle, että mä oon joku rahanahne ämmä, joka on mennyt kaikille muille keikkaan. Mitä sä luulet? Mä oon bisnesnainen. Totta kai mä myyn muillekin keikat teille. Mitä sä luulet olevas? Sä oot ihan säälittävä ämmä. Tää lehmän näkö. Mulla pinna on hirveän kirjalla. Onneksi mä en oo syntynyt Kouvolaan. Jos mä olisin syntynyt tänne, olisin täysin murhassa. Sä oikeastaan säälittäviä. Mä vetäisin ranteet auki, jos mä olisin syntynyt Kouvolaan. Mulla tuli semmoinen hirveä niin kuin aggressiivisuus, että mä, niin kuin, mulla tuli semmoinen olo, että mikä ihmeen, että mä oon tässä nyt joku tämmönen pelle tai joku narri, kansan pelle, joka tässä ihmiset kuvaa ihan kuin mä olisin joku apinassa eläintarhassa. Ja sitten kun ne tuli siellä kännykkäkameroiden kanssa suoraan sen mun nenä eteen, niin mä aloin vetelemään niitä kännyköitä niiden ihmisten kädestä, että nyt loppui tää kuvaaminen. Portsarit vei mut sit lavalta pois kesken shown. Mut sitten ne toi mut takas lavalle, että mä jatkoin esiintymistä. Siis sä oot ihan täys sekapääkeikko. Siellä yleisön joukosta tuli joku tosi söpö tyttö, joka antoi mulle niin fanilahja. Siis se oli semmoinen paketti. Niin mä muistan mitä mä sille lahjalle tein, mutta mä otin sen Hello Kityn pupun ja aloin kappatella sitä jotain lavalla. Että sen sisällä saattaa olla niinku kuuntelulaite tai pommi tai joku, niinku haistakaa. Mä haistattelin niillä niinku ihan täysiä. Siis se oli semmonen Britney Spears sekoaminen. Ihmiset näkee sen siitä sekoamisnäkökulmasta, mutta kun ihmiset ei tiedä sitä, että mitä siellä oli taustalla. Mä luulin joskus aikaisemmin, että miehen pitää olla tietyn näköinen, pitää olla tietyn pituinen, pitää olla tietty hiusten väri tai mulla oli tämmöinen kuva päässä. Mutta nyt näiden mun suhteiden jälkeen mä oon huomannut, että ei se asia nyt mene niin oikeastaan ollenkaan, niin, koska mulla on ollut todellakin täysin äärilaidasta toiseen parisuhteet. Et sitä ei todellakaan tiedä, että kehen sitä rakastuu ja milloin rakastuu. Et se on jotain jännää, se rakastuminen on semmoista ihmeellistä.
jotain kummallista, siis semmoista kemiaa, mitä niin kuin vaan ei jotenkin pysty aina täysin selittämään eikä niin kuin järjellä selittää. Mä niin kuin ainakin, jos Jumala suo ja siunaa sen, niin mä haluaisin, että mulla olisi lapsia. Mielellään ainakin 2 lasta, mutta että vähintään nyt niin kuin 1 lapsi edes, että musta olisi hyvin surullista, jos mä jäisin lapsettomaksi. Ja sitten mä haluaisin, että mulla olisi hyvä turvallinen mies ja semmoinen vakaa siinä rinnalla, jonka kanssa jakaa niin kuin ihan loppuelämä yhdessä. Että se olisi niin kuin mun haave, että sen miehen kanssa ihan tosissaan oltaisiin sitten niin kuin siihen asti, kunnes kuolema meidät erottaa.